Tytti Kaarina tässä Iloava Medialta, moikka! Katoitko sä mun edellisen videon, missä mä puhuin hieman kuvista ja siitä, mikä niiden merkitys nettisivuilla oikeastaan on? Jos et, niin käy katsoa se nyt ja palaa sitten tämän videon pariin. Mä ootan kyllä täällä. Mutta jos sä oot kattonut sen jo, niin hypätään nyt hieman tämmöisiin teknisiin asioihin, mitä sun on ihan hyvä tietää noista kuvista tuolla Squarespacein puolella. Ja mahdollisesti näitä voi hyödyntää jollain toisellakin sivustolla, mutta nämä on ensisijaisesti ajateltu juurikin Squarespacea varten. Elikkä kohta 1. Kuvat, varsinkin silloin, jos sä saat ne ammattilaiselta, niin saattaa olla todella suuria tiedostokokonsa puolesta, joten kannattaa hieman pienentää niitä, sillä korkealaatuinen kuva toimii hyvin myös hieman pienemmässäkin koossa. Joten mun vinkki on seuraavanlainen. Mä itse tykkään muokata kuvia silleen, että se pidempi reuna, oli se sitten vaaka tai pystykuva, hyvät nämä mun käsiliikkeet tässä, mutta oli se sitten vaaka tai pystykuva, niin se pidempi reuna olisi 2500 pikseliä. Voit kirjoittaa sen ylös tässä välissä. 2500 pikseliä. Ja sitten vielä tiedostokoko itsessään, eli vaikka ton pikselimäärän muuttaa, se saattaa silti olla tosi suuri, niin se kannattaa tipauttaa sen verran, että sinne jää 500 kilotavua, eli KT. 500 kilotavua. Se on hyvä. Sillä mä itse ainakin oon saanut tosi tehokkaan sivuston niin, että ne kuvien laatu pysyy hyvänä, mutta se ei vielä kuormita sivustoa liikaa. Sitten kun sä oot muokannut sen kuvan sopivan kokoiseksi, niin sit on aika tallentaa se ja nimetä se kuvaavasti. Eli tää on erittäin oleellinen asia hakukonenäkyvyyden kannalta. Se kuvan nimi, sitä ei ehkä välttämättä tule ajatelleeksi, mutta sun kannattaa nimetä se kuva jollain muulla tavalla kuin se P- ja numeroyhdistelmä tai IMG-numeroyhdistelmä, mitä sieltä nyt ikinä tuleekaan automaattisesti. Ja ehkä jos sulla on brändikuvaajalta ostetut kuvat, niin siellä saattaa olla sit sun oma nimi ja vaikka kuva 15. Mutta kannattaa hieman miettiä sitä pidemmälle, eli mä itse käytän omissa kuvissani semmoista nimeämistapaa, että mä lähestulkoon aina laitan ensin firman nimen, eli Iloava Media, ja sitten sen perään sitä aihetta tarkemmin, jos on vaikka mun omia kuvia, niin sitten mä oon vaikka Tytti Kaarina, tai sitten Tytti Kaarinan brändikuvaus, Iloava Media, Tytti Kaarina, nettisivut, Iloava Media, nettisivut yrityksille, Iloava Media, kotisivut helposti. Vähän niin kuin tähän tyyliin. Ja sitten jos sulla on siitä samasta aiheesta useampi kuva, niin sitten sä voit laittaa sinne vaikka perään 1, 2, 3. Mutta kannattaa hyödyntää sitä mahdollisuutta, että sä voit niitä hakusanoja laittaa jo siihen. Ja huomioi kuvien nimessä se, että siihen ei voi laittaa välilyöntejä, eli välilyönnit kannattaa korvata vaikkapa semmoisella ajatusviivalla. Eli nimeä se sun kuva sillä tavalla, että se on helposti tunnistettavissa ja mahdollisesti löytyy sen avulla myös vaikkapa Googlesta. Kun sä käyt lisäämässä sen kuvan sinne sun nettisivuille, niin muista käydä lisäämässä myös vaihtoehtoinen teksti. Se on se teksti, mikä tulee näkyviin esimerkiksi näkörajoitteisille ja kertoo sitten, että mitä siinä kuvassa on. Eli kun sä valitset sen vaihtoehtoisen tekstin hyvin, niin se voi edistää sun hakukonenäkyvyyttä. No miten sä sit oikein valitset sen sopivan vaihtoehtoisen tekstin ja millainen on hyvä vaihtoehtoinen teksti? Kannattaa hyödyntää siinä ehdottomasti sun yrityksen nimeä, mahdollisesti, jos se on erittäin aluekohtaista, niin sitä sun sijaintia, ja sitten kertoa, että mistä tässä osiossa nyt oikeastaan on kyse. Ja hei, ihan nopea vinkki tähän loppuun. Mä en tiedä, mikä tämä mun sormen pyörittäminen oli, mutta jos sä haluat tehdä sun sivuille semmosia jotain kivoja koristeita, pieniä kuvia, ikoneita, kuvakkeita, jotain semmoista visuaalisesti kaunista, niin kannattaa hyödyntää Canvaa. Mä itse käyn tekemässä sillä paljon tämmöisiä koristeita omilleni ja asiakkailleni sivuille. Sieltä sä voit tehdä ne omissa brändiväreissä ja sen jälkeen tallenna PNG-muodossa, ja tähän riittää pienempi tiedostokoko, tai siis kuvakoko. Tän ei tarvitse olla 2500 pikseliä leveä. Mä käytän aika usein jotain 500. Hei, jos sulla tulee lisää kysymyksiä kuviin tai mihin tahansa Squarespaceen liittyen, niin laita viestiä ja mä pyrin tekemään videoita sen mukaan, että mistä multa toivotaan vinkkejä, neuvoja, ja mulla on täällä aika hyvin jo ideoita kasassa, niin mä lähden niistä liikkeelle ja sitten täydennän niitä sen mukaan, että mitä toiveita
teiltä tulee. Ja mut löytää tosiaan somesta @iloavamedia ja nettisivut on osoitteessa iloavamedia.fi, joten käy sieltä katsomassa, jos tarvitset apua nettisivujen tai valokuvauksen suhteen, niin täällä ollaan. Palataan ensi videossa. Moikka!